Mä olen opettanut vuosien varrella musiikin teoriataidoiltaan hyvin erilaisia oppilaita. Mulla on käynyt sellaisia oppilaita, joilla on ollut ammattitutkinto musiikista, ja mulla on käynyt sellaisia oppilaita, joilla ei ole minkäänlaista käsitystä musiikin teoriasta. Tämä video on suunnattu tuolle jälkimmäiselle ryhmälle. Joskus on niin, että laulun opiskelijalla on todella hieno ääni, hän on musikaalinen, mutta hänellä ei ole mitään käsitystä musiikin teorian perusasioista. Tällaisessa tilanteessa laulutunti saattaa mennä osittain sen musiikin teorian opiskeluun, kun mä joudun laulunoppilaalle kertomaan, että mikä on sointu, mikä on asteikko, mikä on sävellaji ja niin poispäin. Ja mä ajattelin tehdä tällaisen pienen videon, jossa mä käsittelen näitä perusasioita. C, D, E, F, G, A, H. Ja H:n yläpuolelle tulee taas C. Jos emme puhu atonaalisesta musiikista, niin jokaisella sävellyksellä, jokaisella laululla on jokin sävellaji. Sävellajit ovat länsimaissa musiikissa duurissa tai mollissa. Modulaatio tarkoittaa sitä, että sävellyksen sisällä hypätään toiseen sävellajiin. Jos olet kuunnellut euroviisuja, niin sä olet kuullut modulaation suurin piirtein joka toisessa kappaleessa. Usein näihin Eurovisu-kappaleisiin sävelletään loppuun sellainen nostatus, eli siirretään se laulu korkeampaan sävellajiin. Sävellajin kanssa läheisesti tekemisissä ovat sävelasteikot, eli skaalat. Eri aikoina ja eri kulttuureissa on ollut erilaisia sävelasteikoita, mutta käsittelemme tässä nyt vain tällaisen perusduuriasteikon. C-duriasteikko. Sävelasteikot voidaan siirtää eri korkeuksille. Mutta sävelten keskinäiset korkeuserot tulisi pysyä samoina, joten silloin tarvitaan ylennys- tai alennusmerkkejä. Asteikko ei tietenkään ala aina C:stä. Tässä se alkaa G:stä ja tarvitaan yksi ylennys, jotta nuo intervallit pysyvät samoina. Esimerkiksi C-duuriasteikon sä pystyt soittamaan pianon valkoisilla koskettimilla, mutta jos sä soitat G-duuriasteikon, niin silloin sun täytyy ylentää F, jolloin siitä tulee fis. G-duuriasteikko. Siellä oli tämä fis. Tässä kuvassa näkyy ylennysmerkki ja alennusmerkki. Intervallit tarkoittavat kahden sävelen välistä matkaa tai korkeuseroa. Sävellajin sisällä on harmonioita, eli sointuja. Yksinkertaisuuden vuoksi käsittelemme tässä vain helpoimman soinnun, eli kolmisoinnun ja duuri- ja molli-version kolmisoinnusta. Kolmisoinnun sisällä on toonikasta, eli perussävelestä katsottuna, terssi ja kvintti. Duurisoinnusta saadaan molli alentamalla terssi. Näin. Duuri.
sanaharjoituksista lauluihin, niin on tärkeää hallita nuottien aika-arvot ja tahtilajit, jotta saadaan nuo kappaleet ruotuun. Nuottien aika-arvot näkyvät tässä kuvassa. Brevis, koko nuotti, puoli nuotti, 1/4 nuotti, 1/8 nuotti ja niin poispäin. Ja tässä alla näkyy taukojen aika-arvot. Tahtilajeissa yksi oleellinen seikka on huomioida, onko kyseessä tasajakoinen vai kolmijakoinen tahtilaji. Valssi on klassinen esimerkki tuollaisesta kolmijakoisesta tahtilajista. Tässä oli jokunen musiikin teorian neuvo nimenomaan ääniharjoitusten laulamista silmällä pitäen. Mä suosittelen lainaamaan kirjastosta musiikin teoriaa käsitteleviä kirjoja tai menemään esimerkiksi kansalaisopiston kurssille. Moido!